Lapset, älkää tehkö tätä kotona, tähän tarvii ammattilaisen taidot. Nyt te valmentaja oli sitä mieltä, että mun perso on ihan säikellä vielä off-seasonille, niin hän toi mut nyt ilmeisesti jonkinnäköiseen pizzeriapaikkaan. Ja tällainen pizza nyt tuli. Tässä on varmaan sellaiset 4000 kaloria, mutta kalassa olevat terveelliset omega-3 rasvahapot ovat niin tehokkaita, että suositellaan jopa käyttämään kumihanskoja kyseistä kalaa syödessään. Mä veikkaan, että nyt mun ilme käy väärään. No okei, niin paljon. Se on vitu. Joo, siis toi haju siis se kummittelee, tulee niin vittu, mä näen se unissani vielä. Säger beat, pumpa musiken till max. I Nelsinit i Stockholm City som jag fixar med flax. Utan att plöjsa en lax. Proffs i attityder, håller huvudet tätt. Vaktar min rygg, det är så jag glider. Det är så jag glider fram. No niin, nyt ollaan rantauduttu Ruotsiin taas. Ja tällä samalla tutulla kadulla me mennään, missä oltiin viimeksi. Elikkä alkaa tulee semmonen deja vu-mainen fiilis, koska melkein samaan paikkaan bussi jätti. Kävellään kortteli ympäri. Mennään samaan hotelliin, missä oltiin viimeksi, tai itse asiassa ensimmäisellä kerralla. Ja 2,5 tuntia on aikaa. Tässä vähän käydään hakemassa aamupalaa, kello on vasta 9:30. Ei ole hirveästi tullut tänään vielä syötyä, niin me käydään vähän syömässä aamupalaa. Sitten lätäreenalle selkään valmentajan kanssa. Katohan millainen sviitti meillä tänään on. Paitsi yksi asia puuttuu. Kuka on tajunnut tässä vaiheessa, mikä tätä huoneesta puuttuu? Tiedätkö? Peili. Nyt ollaan hotellihuoneeseen tultu vähän lepäilemään ne treeniä. Vähän jänskättää tavata valmentaja taas. Mä en oikein tiedä yhtään mitä tulee odottaa, että hän katsoo kondista ja sitten päättää vähän tulevaisuuden suunnitelmia, mahdollisia kisasuunnitelmia ja sen semmosia, niin vähän jänskättää, että onko asiat mennyt eteenpäin viime kerrasta, kun piti vähän selkää ja olkapäihin saada lisää lihasmassa, että onko hän tyytyväinen nyt poseeraaksi, että muuttuuko treeniohjelmat tai ruokasuunnitelmat. Kaikki tää on auki, mutta kohta ne varmasti selviää sitten. Kello on nyt 10:30 ja 1,5 tunnin päästä mennään reenailemaan. Sen jälkeen meillä on koko loppupäivä aikaa neppailla, että tehdä jotain, niin täytyy katsoa, jos keksi sitten jotain. No niin, nyt on valmentajan kanssa treffattu ja tehtiin aika intensiivinen selkäreini siinä. Kaikennäköistä erilaista tehtiin, mihin ei ole keho tottunut, niin tulee varmasti olemaan lihat aika kipeänä huomenna. Treenin jälkeen me käytiin sushi buffeissa syömässä, käydettiin pari isoa lautasellista ruokaa siinä ja tuli sitten syötyä jälkiruoksi vielä friteerattuja banaaneja ja tämän jälkeen päästiin hotellille, niin tajuveks. Oltiin varmaan 2-3-4 tuntia vaan nukuttiin muijan kanssa, kumpikaan ei tajunnut yhtään mitä tapahtui ja nyt täällä onkin jo ilta, että päivä vaan hurahti silmien eestä. Valmentaja oli aika tyytyväinen mun kuntoon. Se sanoi, että meillä on aika paljon varaa jopa nostaa painoa. Tähän asti koko valmennussuhteen ajan mun paino on pysynyt aika lailla samassa, mutta se massa on vaan muuttunut, että vyötärö on muuttunut pienemmäksi ja hartiat leventynyt, joten hän luultavasti aikoo nostaa mun kaloreita. Selkää vielä panostetaan. Selkää panostetaan, koska tuplat takaa poseeraus on vähän heikko mulla. Niin sen hän haluaa korjata, eli se on nyt meidän päätehtävä tällä hetkellä. Huomenna reenataan sitten jalkoja vielä ja katsellaan, jos keksitään jotain muuta hauskaa tekemistä. Tultiin ruokakaupassa käymään, hakee vähän iltaevästä ja aika fiksun olosia sipsipusseja. Täällä löytyy tämmösiä kämmenen kokoisia
pikkubusseja. Yleensä on sipsipussi, ne on jäätäviä kokoisia säkkejä, sellaiset kehtaa ostaa, koska kaikki tietää, miten siinä tulee käymään, mutta jos tekee pikkusen meille sipsi, niin täältä saa tollasia kourallisen kokoisia busseja. Mun mielestä tämä fiksu, pitäisi Suomessakin olla enemmän tuommoista. Iltaproteiinit, mä syön iltapalaksi aina munakkaa, niin mä löysin tämmönen. Eli kananmunan valkuaisia maulla, eli tuo voi vaan kurlaa kurkusta alas. Sitten on munan valkuaisia tämmöisissä pikkupurkeissa. Tää on kookos, sitten on kaakao, pinakolaada. Sitten on banaania. Banaanimaku. Ja se banaanimaku sit kokeilla. Kato crème brûlée. Eikä. Mä otan nää kaksi, mun on ihan siis pakko vaan kokeilla. Nää on varmaan, nää on tietenkin täynnä makeutusaineet sun muuta, mutta siis ihan siis must try vaan tällaiset jutut. Käytiin äsken tuossa Dunkin Donutsissa hakemassa vähän iltanameja, kun kävi semmonen homma, että viimeisellä kahden reissulla me ollaan molemmille kerran yritetty mennä sen sisälle ja se on jostain syystä ollut aina keskellä päivää kiinni. Et meitä on harmittanut, miksi se on aina kiinni keskellä päivää, joku remontti tai joku siellä menossa, kun me haluttaisiin tulla käymään siellä. Ja nyt kolmannella kerralla mä tajusin, että sitä ovea piti työntää, eikä vetää. Eli se oli auki edellisellä matkoilla. Mä oon idille, mä vedin sitä ovea, tos pitänyt työntää. Ne varmaan kattonut siellä Dunkin Donutsissa, että toi ei ihan hiton kamoissa, kun se ei saisi ulko-ovea auki. Nyt me tultiin Burger Kingiin. Ei ollut ketsuppipusseja, mutta tää loppu tää ketsuppi. Come on, bitch. Kai ne tulee tolleenkin take away ketsupit. Mihin sä meinasit laittaa ne? Kannan. Onhan mulla kaksi kättä ja 10 sormea kuitenkin. Lapset, älkää tehkö tätä kotona. Tähän tarvii ammattilaisen taidot. Okei. Mä en oo ihan ammattilainen. Mä tarvii paremman taktiikan tähän. Okei. Let's go. Ketsuppi 0, testotimo 1. No niin, nyt on päästy hotellille ja itse asiassa päivän niinku kolmas ateria käytännössä. Mä en ole tänään juuri muuta syönyt kuin aamupalan, erittäin pienen aamupalan, joku pienen patongin ja sitten susipuffa ja nyt tankataankin kaloreita. Mulla on tässä pari burgeria suoraan Burger Kingistä. Pari donitsia, nää munanvalkuaisia, vähän se maitorahkaa, lisää munanvalkuaisia, vähän elektrolyyttijuomaa, sit tämmöstä aloe vera juomaa, kun me ollaan niin vitu fitness. Ja sitten tietenkin mun lemppari, niin koska me ei mitään turhia kaloreita haluta, niin mulla on diettikokis täällä. Mutta me halutaan tätä kumminkin tyylikkäämmäksi. Me ei olla vaan tämmösiä sikoja, jotka syövät niinku hotellin pöydältä tällaista niinku paskaruokaa, niin kannetaan tää kumminkin tää kokis tähän viinilasi, niin noin. Mä nautin tästä iltapalasta nytte ja valmentaja sanoi, että kunto oli vähän hyvä. Sanoi, että syö tänään ihan vapaasti, niin minähän syö. Näillä mä jaksan odottaa huomiseen aamupalabufeeseen. Piti muuten ostaa Vataselle tuliaisia, kun se on semmonen ihme aineiden käyttäjä se Joeli, niin mä ostin sille se on täällä mun Semkonin vyölaukussa, niin nuuskaa. Mä ostin sille ilmeisesti puolukan makusta, en tiedä tykkääkö. Ja sitten mä ostin myös Joelille
vähän surströmmingiä, että tästäkin varmaan jonkinnäköinen video tulossa YouTubein lähitulevaisuudessa, joten muistakaa tilata kanava niin, että missaa, kun Joel maistaa tai jotain mätääntynyttä kalaa tai no, se selviää seuraavassa jaksossa varmasti. Okei, nyt on testissä tää crème bleu, munanvalkuainen ja tota, kyllä tää on niinku maistuu aika lailla tällaiselta niinku oranssit mössöltä, miltä se näyttääkin. Tota, ei tässä kyllä kauheasti mitään makeutusainetta voi olla, tai jos tässä olisi makeutusainetta, niin pitäisi maistua joltain. Mutta jos MP pitäisi sanoa, niin kyllä tämä on varmaan 3-5. Varmaan ollaan dietillä, tämä voi maistua ehkä hyvällekin, mutta ei kyllä, ei ole mikään niin suuri makuelämys. Kyllä mä mieluummin oikeita krembuleita söisin. Siinä on kyllä helpoimmat 60 grammaa proteiinia, mitä ihminen pystyy vetämään. Aika neutraali maku, mutta tosi käytännöllinen. Tässä ei mitään muuta kuin proteiinia, ei rasvaa, ei hiilaria. Tää on kyllä näitä mä otan Suomeen, koska seuraavaksi maistamme Bilar viinikumi kombo. Eli tässä on Bilar karkki ja viinikumi yhdistettynä. No. No. Semmonen 4/5. Banaanin makuisia munanvalkuaisia. Eikä se pinakko, ei ku, anteeksi, krembulee oli täys farssi, joten nyt kokeillaan banaana. Hyy vittu. Pina colada. No itse asiassa tää on paras tähän. Tässä maistuu vähän ananas. Vähän tulee semmonen... ananas kookos. Eli ihan pina colada makunen. Tää on ehkä paras. Paras tähän asti. Kello on 7:30 aamulla. Tuli nukuttua semmoset aika lailla 10 tunnin yöunet. Tää reissaaminen on aika rankkaa ilmeisesti, niin tota mentiin aikaisin nukkumaan ja nyt käydään kattoo vähän, olisiko siellä aamupalabufeessa samanlainen tarjonta kuin ekalla kerralla kun täällä oltiin. Eli ekassa jaksossahan näytettiin sitä bufeen tarjontaa, kun siellä oli kaikennäköisiä lettuja ja muroja ja ties mitä leivonnaisia, niin käydään tsiikaa, onks buffet vielä entisellään ja tota, voisi vähän vilkaista tuota aamukondistakin tuosta vielä. Round one alkaa vähän niin kuin jälkiruoka pöydällä. Round two. Nyt on aamupalapöytä tuhottu. Nyt vaivutaan aamupäivää koomaan vielä. Meillä on tässä hyvin aikaa ennen kuin mennään reenailemaan, niin mennään vielä nukkumaan. Tota, jaksaa tämän seuraavan pitkän päivän. Nämä reissupäivät on aina aika pitkiä, jotenkin toi reissaaminen ja lentokone. Mekin ollaan varmaan 12 jälkeen vasta himassakin. Niin tota, nyt kun on hyvä unet vielä alle, niin jaksaa koko päivän. Taas tultiin kahville käymään. Tää on, me tullaan aina tänne Express Houseen. Tää on neljäs eri Express House, missä me ollaan käyty ruotsireissujen aikaan. Ja tota, puolen tunnin päästä treffataan valmentaja ja me lähdetään taas johonkin eri salille käymään. Ja tota, tehdään jalkoja. Ja tota,
Se on vähän sääli, kun tuo tommonen fitness-saliketju, missä me reenataan, niin siellä ei oikein saa kuvailla mitään, niin me ei noita treenejä voida oikein kuvata purkkiin, mutta me juodaan nyt kahvit loppuun ja sitten lähdetään reenaamaan jalat. Mulla jäi viime kerralla, kun reenasin jalat valmentajan kanssa, niin mulla jäi vähän semmonen pieni traumatila päälle. Se oli niin kauheeta se reenaaminen sen kanssa ja mulla iski kauheat dompsit johon kesken jalkareininkin, se oli ihan kauheeta. Niin mä toivon, että on ihan samanlaista kohtaloa tällä kertaa. Se mulla kramppasi koko lentokoneen ajan ne jalat, se oli ihan perseestä, mutta katsotaan mitä se keksii meille tällä kertaa. Nyt mä tein ekaa kertaa pohkeet myös sen kanssa ja mun valmentaja kuuluu se nimenomaan hänen pohkeista, niin katsotaan, että sieltä tulisi jotain uusia vinkkejä mulle. Okei, nyt on jalkareini tehty. Tuo oli semmonen 2,5 tunnin jalkajumppa ja jalat kramppailee. Nyt valmentaja oli sitä mieltä, että mun perso on ihan säikellä vielä off-seasonille. Niin hän toi mut nyt ilmeisesti jonkinnäköiseen pizzeriapaikkaan ja tilasi mulle joku erikoiskokoisen pizzankin vielä. Ja se pitäisi nyt syödä niinku palautusruuaksi ilmeisesti, niin saadaan tämän off-season päätökseensä. Nyt ollaan tehty hyvännäköisiä suunnitelmia tulevaisuutta varten, mahdollisia kisasuunnitelmia jopa. Niistä ei kerto vielä sen enempää, koska ne on vähän vielä hys juttuja. Hänellä on vähän sisäpiiri infoa tulevista mahdollisista kilpailuista, joten me aletaan tekemään sotasuunnitelma niitä varten. Mutta nyt me syödään pizza ja valmentaja kuvaa syömisen ja mä saan vaimon ottaa apuriksi tämän pizzaan, koska ilmeisesti tämä pizza on nyt sen kokoinen, että se ei ole ihan yhdelle ihmiselle tarkoitettu. Tällainen pizza nyt tuli. Tässä on varmaan sellaiset 4000 kaloria, mutta ei kannata täyttää nämä jalat nyt jalkareinin jälkeen. Tässä on vaimo pienenä apurina, että mä en välttämättä tätä yksinään kokonaan syö, mutta ei kun se lähdet tästä sitten vaan liikkeelle. Vähän puskee kyllä hiki. En tiedä, hikoileeko me nyt enemmän kuin jalkareilissa, mutta kyllä tääkin urheilusuorituksesta käy. Se oli hyvä pizza. Hyvä tankkaus. Helppo homma. Siinä uppos. Nyt kävi Joelin Tuliaisen kanssa vähän huonosti. Suurströmin kala ei ilmeisesti saa nyt ottaa lentokoneeseen, koska se on tölkissä. Me pelättiinkin tätä. Mutta nyt me etsitään purkin avaajaa. Ja me mennään sitten maistamaan, tai minä menen maistamaan sitä tonne lentokentän ulkopuolelle, koska sisätiloissa minua nimenomaan kiellettiin avaamasta kyseistä purkkeja, koska siitä saattaa leimahtaa jonkinnäköinen tuoksu. Mutta nyt pidetään peukkuja, että tuolta lähiravintolasta saisi nyt tölkin avaaja hetkeksi aikaa lainaksi, niin mä pääsen nauttimaan proteiinipitoista kalaa. Kalassa olevat terveelliset omega-3 rasvahapot ovat niin tehokkaita, että suositellaan jopa käyttämään kumihanskoja kyseistä kalaa syödessä. Koska, oho, fuck!
saatana, joku tyttöjen hanskat saanut. Nämä oli niinku tiskausta varten tarkoitettu nämä hanska, niin kai nyt on naisten kädelle suunniteltu. Tu miehen käteen tällaiset tiskaushanskat maulut. Safety first. Aha. Ei vittu mikä haju. Tää melkein on se yhtä paljon kuin Joel Piero. Ei vittu mikä oksennus. Okei, nyt mä saan sen. Mulla tulee oksennus. Pysy kauemmin. Vittu oikeesti. True streaming on auki. Ootko valmis? Olen. Tää nyt pitäis olla jotain superpahaa. Syö se! Mä veikkaan, että nyt mun ilme käy väärään. Nopeesti nyt. MB. MB. Aika suolainen semmonen. Siis tosi paljon suolaa. Tykkäät sä siitä? En. En siis yhtään. No. Nyt mä söin kalan. Mä pilasin yhden lentokentän penkin selvästi. MP 4-5. Olisi 5-5, jos ei olisi niinku suolaa niin paljon. Joo, siis toi haju siis se kummittelee. Tulee niin, vittu, mä näen se unissani vielä. Mä näen mun silmillä ton hajun kyllä, mut... Joo, semmonen... Vittu, toi haju oikein. Joo, hyvin vittu. Se riitti. Lähetään nyt Suomeen. Tää Ruotsi on vähän tällainen. Täällä ei hirveen pitkänä vihdy. Lähetään vittuun täältä. Intensiivinen Tukholma-reissu kolmonen on tullut päätökseensä. Erittäin hektinen viikonloppu takana, mutta nyt on selvitty. Ollaan matkalla kohti koti Suomea. Ja kiitos kun katsot videon alusta loppuun taas. Muista tilaa kanava, laita Instagram ja Snapchat tilaukseen. Ja pysy kanavalla, koska tulevaisuudessa on luvassa erittäin huikeita materiaalia. Ensi kertaan!